awesome. Thanks. Simo Häyhä, Sibelius. Simo Häyhä und Sibelius. Sauna. Perkele, olutta kyllä. Minäkin olen olutta. Lisää olutta. Silmät liikkuu. Lisää olutta, silmät liikkuu. That's more beer, eyes are moving still. Oh, sorry. Ah, like Suomi. Niin, Suomi sorry, poika. Sorry. Suomi poika. Suomi poika. Suomi poika. Se oli ihan hyvä ilmaisu. Helvetin hyvä.